go. Yeah. Yo, I remember when the times were tough. I'm not saying that I'm rich or something, but I made it through and I'm doing straight. I'm not living life off the distance some. I got a list of names that have done me wrong. If you think you're on it, then you probably are. They always try to go the damn distance. The chances are it's probably too damn far. Got snakes all in my grass, boy. I keep it cut. And you seem to say quite way too much, man. Keep it shut. In my sessions, we keep it cool and we keep the blood. We keep it moving, we keep it up, and that shit we blow probably cheap as fuck. Yeah, I got the plug, yo. So, how in the fuck could you act like you know me? I met you like 2 days ago, and now you act like we homies. Like Kevin, I really wanna do a song. And I'm like, I really do not think I want you on my song. And my shows be so live, and the hosts be so fine. And I'm coolin' with women I met out in Denver, they rollin' the pine. And she told me she mine. I'm like, oh girl, I know. Hey, as long as you know that I'm gone tomorrow. As long as you know that I'm gone tomorrow, yeah. Haluatko sanoa jotain? Joo. Terve kaikille. Morjesta. Mikäs kanava? No tää on tämmönen Erska-kanava. Jees. Käykää tilamassa. Milles kanavalle tää on? TTS. Sulla on tämmönen mopo täällä. Tämmönen ois täällä ois ihan, että semmonen rahamiesten peli, että se on tämmönen hienompi kuin kotarit, että... Joo. Jääkö kotarit? Kyllä mä niinku tommoset vaan niinku jää ja tommoset ja... Ai ytsikin jää? No tää nyt jää ihan heittämällä. Tää on 104 kyllä oikeastaan, että... Siellä on kyllä unen kansikin näköjään, että ehkä ei jääkään sittenkään. Ei lähdetä haastamaan sitä. Joo. Viivoille. Sulla on takarengas joku vika, kun et tuollaisia jälkiä. No ei. Pitää hankkia semmoset. Pitäis melkein. Saavuttanut tänne Husqvarnan. Kyllä. On bensatankki täällä niinku keuli ympäri, niin syttyy tullulla. Niin se eikö se aika kätevä? Se on ihan kätevä. Ihan taikatemppu. Ei se, kun nyt se on väärinpäin. Ei oo. Ei oo nyt. On. Ei oo. Ei oo. Kato nyt. Nyt se on kätevä. Pitääkö taikatemppu? Tämmönen 3. Minä ostan tuommoisia arvoja, minä menen. Siellä on Jokelin penkkari asuu. Viljamin tankinkorkki löytyy. Kato. On niin häviin. Milleen tekee? Tälleen. Kaasua. Kovassa vaiheessa kun vähän nykästyy tuolta. Tämä on se mikä ensimmäisenä lähtee irti näistä. Niin. Ennen kuin aina hajoaa. Kato,